kuuntelen tosi paljon Jenni Vartiosta. Mä olin sille, että mitään. Mä menin ihan... Tervetuloa muodin huipulle Jenni Vartiainen. Kiitos. Ihana olla täällä. Ensimmäiset ajatukset oli, että ei esiintymisasue, että ei esiintymisasue, please. On nimittäin ensi kesänä palaamassa 6 vuoden tauon jälkeen festarilavoille. Ja musta olisi ihanaa, jos te tekisitte mulle jonkun mielettömän esiintymisasun sinne. Yes! Esiintymisasu tehtävä.